Tässä näette iloisen ja positiivisen Santeri-pojan. Santeri on onnellinen pieni pojan pyllerö pienestä onnellisesta perheestä. Santeri on iloinen, hyvin kasvatettu lapsi, joka rakastaa leikkiä. Joka aamu Santeri leikkii hiekkalaatikolla. Eräänä päivänä Santeri teki hiekkalaatikolla kauniita hiekkaveistoksia ja iloitsi saavutuksistaan. Paikalle tuli kuitenkin kova poika ja antoi Santerille vitun pahasti turpaan. Vitun luuseri! Silloin Santeri tajusi, ettei elämä olekaan täydellistä. Hän itki vuolaasti ja pitkään. Silloin hänen isinsä saapui paikalle. No mutta Santeri, mikä on? Kerro vaan isälle. Kerrotaan niinkö mies pojalle ja poika isälle ja niin konsanaan. Iso poika löi minua. No mutta voi voi Santeri, olenhan minä opettanut, että vaikka joskus tuntuu vaikealta, niin kaikki kuitenkin lopulta päätyy aina parhain päin. Että jos sinä menisit tuonne takaisin leikkimään, niin minä voisin mennä vaikka lukemaan tätä sanomalehteä ja vaikkapa juomaan kupillisen kahvia. Seuraavana päivänä päättäväinen Santeri halusi antaa elämälle uuden mahdollisuuden. Hän leikki taas iloisena hiekkalaatikolla, kunnes kova poika tuli jälleen paikalle. Luuserite! No mutta Santeri, mikä sinulla taas on? Kova poika löi kasvojani hiekkaan. No mutta voi voi Santeri. Olenhan minä opettanut, että myös kaikille on annettava anteeksi. No niin, annapas isille hali. Santeri on 2 viikon aikana hakattu 14 kertaa. Hänen selkärankansa on murtunut. Nenän varsi on atomeina. Santeri ei saa enää kunnolla happea. Siinä maatessaan Santeri mietti, että mitenkäs vitussa tässä näin pääsi käymään. 15 vuotta myöhemmin. Santeri on nyt itse iso poika. Luuseri.
Näin on kovat pojat tehty. Hiiret nasio vie ovat.